Ja oikein paljon tervetuloa arvon pelikansa pelailuja parissa Merkur sekä Ghostis linjalla. Hello! Hello! Pelaillaan Battlefieldia. Caspian Border, edelleen vanilla mappei. kurkkuun meni jotain. Joo. Tosiaan Conquestin Caspian Border ja ollaan samassa squadissa, ollaan jenkkei molemmat ja... Mä lähden kyllä Assaultilla edelleen. Mikä täällä oli muuten se hyvä? Yksi veterankin. Koska mä itse pysyn engineerin täällä, että mun on kyllä vaihtaa mun kamoon kokonaan. Mutta veteran tosiaan ainakin itse on huomannut sen, että se on ehkä paras kamo tässä koskaan. Tässä mapissa ainakaan. Joo, se hyvin lyöttäytyy tänne. Mä en löytänyt meillä ajoneuvoa ollenkaan. Mä lähden juoksen. Kaikki pöllitti. Mä yritän etsiä vielä, koska mä haluun tankin. Hot. Jos löydät, niin ota mut kyytiin. Tai hävittäjä. Jos sillä ei voi... taksina. Sillä ei voi... Kyytimit. Taksi hävittää, ne on kyllä jees. Joo. Eihän tää nyt on kaksi täällä tällä hetkellä. Ei, mä oisin voinut tulla toiseen kyllä. Mä löysin kyllä jeepi, mä tuun hakemaan sun. Tuu vaan, täällä on hävittäjä. Se on vihollista. Sekä laskuvarjo jääkäri tulee tuolla tosi kaukaa. Kato, missä on Merkur? Tuolla. Hop. Hei, get your ass over here. Vähän lentoo, mut ei hältä. You know me, I'll manage. Oota, mä haluun vittu sorsastaa tää yhden täältä. Sori, että tähän volyymi tulee liian korkealle, mä en kuulu mitä sä sanoit. Mä ajattelin, että sorsastan toi yhden laskuvarjon jääkärin, tuolta okei, okay, se spotbox. Mihin me mennään? Päin kiviivissä. Minne me ollaan menossa, niin teitä ei tarvita. Yeah, buddy. Edessä... Täällä on vihollisen jossakin. Niin oli jossain täällä. Kaksi kappaletta. Mä vaan räiskin kohti tutkaa osoittamaan suuntaan. Ei mitään noin, mä en kyllä nähnyt niitä ollenkaan. Mennään visi eilä. Joo, antaa mennä vaan. Tää kruisellaan koko mappi vaan täällä. Ajoit seinä. Tankki edes. Meidän tankki. Ei. Vihollis jeepi, mennään perään. Okei. Okay. Missä se on? Meni D:llä. God damn it. Lähdä perään. Tää me... Tää on vähän jumissa. Lähtee. Kyllä, kyllä. Mennään D:llä, kun hän pöllistä lippua se. Yeah. Mä oon mukana, koska mä oon Gunnar. Gunnar. Mä en hirveen paljon tästä liikkiä. Mä niinku rupeen tykittämään jo niinku... Nyt täällä jossain. Ai nyt tulee hitti. Irtaannun. Ammu se. Missä se on? Missä se on? Se on tossa piilossa. Joku vissi hoiti sen. Näköjään. Mä niinku irtaannuin siitä ajoneuvosta saman tien. Hei, tuu kyytin takaa. Missä sä oot? Mä oon täällä samalla. Come on! Pelkään paikalle istumaan. Let's do this shit. Wow, tuli aika pitkä musta ruutu, mutta Eessä tyyppi, kello 12. I can see shit. Tää on siellä. Kuoliko se? Kuoli. Onko meidän auto tules? Ei se on kuin toisen. Ai! Tää on toinen tyyppi. Tuolla ylhäällä on tyyppi. Nyt loppu lipastit kesken kaiken. Äkkiä karku. Go! Menetäänkö se näinkin? Vittu, mulla on eeppinen tiimi. Näin niitä sotia voitetaan. Aala on vihollistankki. Mennäänkö me morjesta? Viholliskopteri jossakin. Ai herra jästä. Mutta missä? Tulee kyllä hittiin. Perään vaan. Siel. Osi. Okei, ehkä sitten. Vittu, tää on niinku mahtava tää meidän strategia. Se yksi jätkä näköjään hypännyt pois jo kyydistä, että tästä ei tule kyllä vittu yhtään mitään. Se ei vaan niinku luottanut, ei mennä B. Se ei kestä mitään mahtavaa kyytiä. Epic ride of doom! Mä jättäydyn nyt pois. Kato se kaavattaa nyt sotimisen. Kello 12 tyyppi tuolla kukkulan päällä. Mä oon menossa, mä oon täällä. Where? Paja. No, mäkin on B:llä.
lataa, ei mitään kiirettä, hop! Me tultiin, ui, siinä on tankki. Ja se oli vielä. Minkä se tankki nyt kertoo sävi? Se pyörii täällä B-ltä vähän niinku A-lepäin, kun lähetään tätä aukio. Niin se on niinku siinä. Okei, tuolla on siihen raketilla. Jaa, tapoin tyyppi. Taas menee ihan niinku seinille nää mun luodit. Okei, nyt ammutaan omiakin pikkasen. Tapoin kaks. Tapoin yhden. Varmaan kannattaa ladata. Ai saatana. En tiedä vittu, suppressive fire! Näin se tehdään. Kenen tankki tää on? Ei mun jeppi on tuhottu. Ei ookka, se on siinä. Ei se pöllisen. Seis. Potilaspoliisi. Lähetään tota noin, siis meillä on kaikki. Aata menetetään. Mä en klaasa. En mä lähde ilman sua mihinkä. Mennään jähin tonne C-lle vai? Mennään jähin C-lle. Eikö se on foresti, kyllä. Eikä se on eeppinen tommonen jeeppireissu. Safari. Safari. D-lle tulee jeeppi ilmeisesti kiinni. Okei. Okay. Lähetään vastaan. Laitas tulis vastapallon musta singolla. Se taitaa tulla vastapalloa. Se jäi siihen. Ei jääks pysähtyä. Tuliko se ulos? Tuli se kaksi tyyppiä tuli ulos. Amazing. Mä käyn kattomassa. Missä ne on? Ainakin yksi tapettiin. Katsotaan, että siellä ammuksia on kyllä pikkuhiljaa. Meillä ei... Molemmat näköjään kuollut. Meillä ei oo supporttia meidän squadissa. Squadi. Eetä menetetään, lähetä eellä. Lähetä eellä. Eellä on hyvä mähistä. Se on hyvä meistä. Se on siis taas pakko arvostaa tätä meidän squad leaderi, joka silleen niinku tekee asioita. Motivoi meitä. Antaa käsiä. Siellä se makaa kuolona eellä. Helvetin paha huutaa mitään käskyä. Ei vittu, mulla jäi taas komento päälle. Sain yhden hoidettua. Mr. Finn Massive. Flint Massive. Noniin. Flintti sai nyt vähän pataa. Wow. Ai, tuli panssarivaunua, ampui mua naamaan. Pirulauta. 3-0, säkin oot 3-0, tää on 3-1 tällä hetkellä. Mä synnyn susta, pysy hetki aisoissa. Sillä kato toi jeepillä reuhuminen kostautuu. Täällä ollaan. Oh, wow, wow. No sen olis lipu suoraan vastassa. Hiilasin. Ääi perse. Kuoliko se? Ei. Takana oikealla tyyppi. Wow. Ottakaa naattia, jumalauta. Ranaattia. Naattia. Aattia. Synny susta. Joo. Tää niinku saattaa olla jotain happeningia jossain. Näkö täällä on aikamonen mähinä täällä eellä. Ai. Mistä helvetti tuo nyt tuli? Ne kaikki tyypit oli siellä. Vietiin kouluun. Mä lähden forestista. Joo, mä lähden forestista. Forest come. Ja nyt aika vaihtaa vähän asetyyliä. Mä pysyn tässä aekissa. Tää on ihan tota noin niin... Ei, kyllä noin ihan ok. Vekkuli tyki. Annetaan vähän suppressive firea sinne. Katsotaan. Ai saatana, se oli sniperi vastas, näkyy vaan. Heijastukset tänne asti. Satanen jouluvalo. Pikkuhiljaa saa ruveta ottaa noita jouluvaloja pois. Sulla on muuta kaksi tyyppiä sun näköisellä. Joo, niin on. Hoidi yhden. Vittu mutant jellyfish. Tässä on epic shit. Mä lähden näitten kanssa täällä tulitukeen antamaan. Mä näkin yritän hipsiä sun perässä. Yeah, buddy. Mä oon kyllä sen verran liukas kaveri, että se on erittäin vaikeeta. Mä en monesti itekään tiedä, missä mä oon. Come on. Mä oon turvallinen täällä sun selustaa täällä takapakilla, mutta...
Vähän nousemaan kanssa. Siis meidän tiimi pelaa ihan hyvin tällä hetkellä yhteen. Tai toinen puoli ei tee mitään, se on joko tai. Niin, jompikumpi. Ottakaa jätket lääkettä. Joko ne odottaa sitä, että ne pääsee kopterilla leikkimään tai muuta vastaavaa. Se on kyllä totta. Tämä pitäisi spawnata tankki, jos mä ihan väärässä oon. Siis tää nyt tää nyt niinku taas voidaan puhua tästä tasapainottamisesta. Mikä mun mielestä on Battlefieldin akilleen kantapää. Koska me nyt ollaan niinku pari sataa tikettiä johossa. Ja ne käytännössä, ne on siellä. Ja tää peli nyt ei auta niitä mitenkään. Se on kyllä totta. Et niinku, mä tuun sinne sun kanssa, me päästään samaan ruutuun ainakin, jos ei muuta. Et niinku nyt esimerkiksi, jos peli pikkasen tiheemmin spavnais tankkeja niitten main baseen esimerkiksi, niin tää tilanne olisi ihan toinen. Ai! Kuka mua muka ampuu? Loppuu tonne räiskiminen. Mä osuin tohon tankkiin täällä isolla pehkeellä, mutta tuo ohjusta tuolla se oikee nimi, mutta ei ollut mitään vaikutusta siihen. Isolla vehkeellä. Okei, okay, wow. Killasisti voi helvettilään. Mä taisin viedä sen ja sain Service Starin Aekille. Come on. Mietin minne helvetti se tankki katos. Jei, mun granaatti osui johon. Vähän metsästä. No, se on hoidettu. Come on. Vielä on yksi tyyppi siellä. Nähtävästi. Oh, yritin puukottaa, mut niinku... Se meni vissiin ohi. Kuinkas kävikään? Mutta miten kävikään? Ai niin se. I apologize. Joo, ei kato mitään, ei kato mitään. Pahoittelu, tää nyt ei ollu hirveen viihdyttävä rani, täytyy sanoa näin. Alku JP:llä oli ihan hauska, mutta... How do you do? How do you do? D. Pitäisikö mä lähteä siihen suuntaan? Ja ajattelisiko näitä lähteä jonnekin? Mä ajattelin, että tulee tankki tai joku muu vastaava. Todennäkin näkyy se tankki oleva jossakin tuolla. Joo. En vaan näe. Olisiko se tulossa eelle? Come on, oot tulossa eelle. Saiko se hoidettu? Ei saa. Oh. Nyt se nousi. Michelle away! Kylke. Come on! No pieni tilanne päällä täällä. Jaa, se spottas. Lempovie. Tuli ihan tohon selkään, ei tiedä yhtään. Tuli tyyppi uloskin tankista. Olisiko mä lähden susta? Tää on kuollut. Okei, no mä en lähde susta. Mä lähden myös squad leaderista. Mennäänkö D:lle? Joo, siis mä olin siellä ja siellä oli tota näin, niin tapahtui kaikennäköisiä juttuja. Ai. Täällä tapahtui edelleen kaikennäköisiä juttuja. Spawn se suoraan viholliseen. Mä vaan juoksin karkuun silleen, niin mä en tiedä yhtään mitä tapahtuu. Eikä mennä ottamaan kuule toi D. Joo, sitä mä vähän yritin. Mä lähden Forestista ite liikenteeseen. Samma här. Ua. Sieltäkin ollaan menettämässä. Tän sanon, että mä en näe ketään C:llä ainakaan. Jos sen on sitten... ainakin yhden hoidettu. D:ltä tulee lisää porukkaa toi joen yli. Joo. Nice one. Ai itse asiassa paljonkin tulee porukkaa näkään siellä. Kolme tyyppiä näkyy siinä olla. Siellä tuli kyllä aika monen rykelmä. Katoin, että yksi tulee, mutta sitten siellä oli yhtäkkiä kolme. Sain ainakin yhden tapattu granaatilla. Lähden susta. Ei vittu. Tos oppii taas ampumaan tällä aseella. Tässä on niin saatana paha tää rekyyli. Mikä ase sulla? Pahattelut kirosanosta. Tää M-tarri. Siinä on kyllä villi. Se on kyllä villi tota noin. Hankala hallita. Olisiko nyt tuleeko nyt pikkasen täältä oikealta päin? Ui. Ja muuten ampuu D:ltä tänne alaspäin aika hyvin. Ottakaa pojat lääkettä, ottakaa lääkettä. Lähden vaan se oli oma. No worries. Pidetään C:tä. Vittu, suicide medic. Oh. Go! Tässä vähän pitää jeesaa. Yeah. Sieltä hedu napsahtaa. Vasta aurinkoon joutui vielä räiski, mutta hyvin.
hyvin toimii. Yritän liikkua tonne D:lle päin. Joo, mä jäin puuhun kiinni. Mä lähden täältä oikealta. Ite. Samma här. Jaa, sä olet siellä. Mä oon sun peräs. Missä siinä? Mä ajattelin olevan tyyppejä valmiiks kytikselle. Sellainen get lucky assisti. Mihin tää lääke nyt vittu pomppii täällä? Yks putos. Okei, nyt on takana. Hello. Saatko sä hoidettu sen? Sain. Pomppasin tosta sivusta silleen niinku ihan kiinni siihen. Tää teillä on mähinää, mulla ei oo granaatteja yhtä. Mä niinkun... Tutkas kyllä näkyy väkeä. Hitmarkki tulee, mutta ei pirulauta tipua. Nyt se, että... Sain jotain yhden... Tämä on viimeinen tappo, hoi. Tempo vie! Se oli ihan mehevä loppu kuitenkin. Tohon vaikka pikkasen sanoen. Puolivillainen oli. 11-5. Ihan joku 9-4 vain ainoastaan. Tuli vaikka hyvin tuolla jeepillä vähän kruisautu tuossa alussa. Pientä viihdykettä sekin. Joo, on joku. Kyllä sinne joku lämpee kuitenkin. Parhaan me yritämme kuitenkin. Saatiin kuitenkin tuollainen tuohon loppuun vielä tuollainen hyvä mähin. Se oliko totta. Joo, mutta tässä varmasti jälleen Battlefieldia tältä erää. Ja niin eiköhän me varmaan lisää. Eiköhän taas joku kerta tossa. Toivottavasti näin pitkällä tauolla. Niin. Joo, pyritään ainakin pikkasen useammin tätäkin ottamaan. Kyllä. Kiitoksia oikein paljon seurasta. Oli merkki. Joo, kiitoksia erittäin paljon. Ja koosti siellä päässä. Kyllä. Joo. Yeah. Ei muuta kuin hyvät jatkotaan kaikille. Se on moi moi moi! Moi moi!